Huomenta. Mistä sun makkaraperunoista jäi sitten tahra tuohon mattoon? Menit sitten eilen kopeloimaan mun miestä. Mä erehdyin henkilöstä. Taisin olla vähän humalassa. Ai vähän. Anteeksi. Muistikuvat eilisestä ei ole ihan täysin kirkkaita, mutta mä en tarkoittanut mitään. Joo, mä kyllä tajusin. Sä olit niin kännissä, että sä et edes muistanut, missä sä asut. Mä en oikein ehtinyt eilen syömään mitään kunnollista koko päivän. Ja sit Monika halusi ottaa shotteja. No et sä osaa yhtään hillitä itseäsi. No sattuuhan näitä kaikille. Olisi ihan kiva, jos se ei enää sattuisi. No ei tietenkään. Onko se nyt varmasti ihan ok? No olen. Mä oon vaan niin nuori, että mä en vielä oikein tunne rajojani. Anteeksi. Saatte olla rauhassa tästä lähtien. Mä lupaan. Oletko koko yön töissä? Joo. Oletpa sä väsyneen näköinen. Kiitos. Niin, sä oot varmaan kuullutkin jo, että se Tallasmaan putkiremontti alkoi jo tänään. Aijaa. Mä ajattelin ilmoittaa sulle, että mä pysin Ullan asumaan meille se remontin ajaksi. Just kun mä sanoin Sannille ja Talelle, että ne saa majailla mun kämpässä. Mutta kyllähän meidän täytyy auttaa sitä. Tää vanha perheystävä kumminkin. Ulla on ihana ihminen, mutta nyt just ajatus siitä kaakattamassa täällä aamusta iltaan on pikkusen liikaa. Mietin nyt sitä kaikkea. Kalle. Mitä? Terve.